Minä olen Salosen Jussi ja ollaan Pohjois-Pohjanmaalla Utajärvellä Maitoparrat Oyn maitotilalla. Me ollaan 3. sukupolvi tällä tilalla, 140 lypsävää ja kaikki eläimet kasvatetaan uudistukseen tai lihaksi. Peltoa on noin 270 hehtaaria viljelyssä. Tila on voimakkaasti laajennettu viimeisen 25 vuoden aikana. Muun muassa biokaasulaitos on tullut siinä. Appeeseen tulee säilörehua, vihantaviljaa, olkea, kuivaa ohraa ja murskeviljaa sekä rypsiä ja kivennäiset. Pari vuotta aikaisemmin vanhaan vaunuun laitettiin Aliman toimittavat ruuit ja ne vakuutti toiminnallaan, niin päädyttiin ottamaan sitten uusi vaunu Alimalta. Ensimmäisen kuukausien kokemukset vaunusta oikein positiiviset olleet. Täyttänyt odotukset. Vaunu on tehokas sekoittamaan ja koon myötä saatu myös tehostettua työtä. Appeen tekoaika on lyhentynyt huomattavasti.